Jaha. Kello on tuota... Varten yli kahden yöllä. Katsotaanpas tätä näkyy perseitä. Perseitä. Tällähän on ihan kirkas yö. Ja rupeaa aurinko tuota kuolaamaan pikkuhiljaa. Vaan eipä nää perseitä. Perseidiä ei nää. Ei nää. Ja tähti taivas on kyllä. Mä vois kokkelin tuota kännykkäkameran night rideria kokkeli. Kännykkäkameran night visionia kokkeli. Kai pitäisi olla tässä parempi night rideri kuin tuota. 2.18 on kello. Katsotaan. 2.18. Video. Mistähän tästä löytyy se Night Rider? Tuota perkele. No perkele. Josta piti löytyä Night Rider tästä. Perkele. Tieltä. Tuku se sitten nussiita. Meillä on Night Rider tässä. Musta valakone. Vesileima. Yökuva. Yövideo pitäisi olla. Tai olla sen kummempia tässäkään peskellä. Itikkakki, saatana. Että jos sen kumman poora perskele. Eläänet. Perskele. Tässä pitäisi Night Rideri olla. Ei taida olla sen kummempaa. Laaja aukko käytössä. Nythän se pitäisi... Laaja aukko. Perkele. Näkyykö tällä Night Riderin? Ei tällä kyllä sen kummemmin se on, mutta ei tällä kyllä perseitä on. Pan oven kiinni. Täällä on perseitä ottelemissa.
tässä yökuvaa, mutta se on tota... Perkele, kun se nussii sitä. Itikkakki härre. Annapas tuosta poo. Joo, tässä en kumman ponaa traateria. Lauluksia on pärkeä. On pannut kiinni. Joo, ei sinä, ei persetä enää. Olokaan näkymättä, minä painun makkoon, mä kohta 2:30 on kello. Ja itikka huu. Perkele. Tuli tossa. Tossa kun tuota ei kiinni tuo aukoilu. Minä painun makkoon, mä en näe persetä. Ei näe, eikä pellon vehkeä.